Tuomas Iiskola, tiivis, mutta voitokas MM-turnaus on takana ja Suomi juhlii ikäluokkansa MM-kultaa. Tunnelma ei varmaan voisi olla tässä kohtaa parempi. Ei oikeastaan. Tämä on aika uskomaton fiilis ja kokemus, ettei sitä kovin moni elämässään saa kokea. Paitsi nyt meille kävi tuuri ja voitettiin toi finaali. Niin, oliko se pelkkää tuuriakaan? No en mä sanois tuuria. Pelattiin ihan me hyvin siinä. Ajoittain oltiin ja aika pahassa pyörityksessä, mutta sitten kumminkin selvittiin niistä. Voitit ylivoimaisesti turnauksen maalipörssin. 11 maalia 5 ottelussa ja kuuluit valmennusjohdon luottopelaajiin. Koetko tästä paineita ennen MM-turnausta ja ainakin kestitte hyvin? En ainakaan ottanut minkäänlaisia paineita sen suhteen. Että kyllä tietenkin aina kiva tehdä maaleja, mutta ehkä ne paineet kumminkin oli niille Espoon pojille siihen maalintekoon. Sait hyvän startin jo ensimmäisessä tiukassa ottelussa Sveitsiä vastaan, jossa paukutit 4 maalia ja joiden myötä Suomi selvitti ottelun 8-7. Kuinka tärkeää oli, että sait onnistumiset heti alkuun? Totta kaihan se on tärkeä heti siinä avauspelissä, että lähtee sitten muutkin pelit hyvin käyntiin niiden maalien kautta. Minkälainen tunnelma oli pelata MM-loppuottelussa yli 2000 katsojan edessä? Se oli ihan käsittämättömän hienoa. Siellä oli meteliä koko aika ja ihmiset huusi ja kannusti siellä, niin oli se aika hienoa. Miten paljon sinua on auttanut se, että olet saanut kokemusta jo miesten liigapeleistä? Onhan se tietenkin iso juttu tuolla. Ehkä se sitten eniten näkyy siinä pelinopeudessa ja kovuudessa siellä kulmissa. Miten aiot MM-kultaa juhlia? No nyt joukkueen kanssa on saunailta tuolla ja katsotaan miten siellä käy. Meillä on tässä vieressä myös Tuomaksen äiti Mari. Kun poika saapuu MM-kultamitalistina kotiin, niin siitä ei varmaan äitienpäivälahja enää parane. Ihan totta, näin on. Että salainen toive oli aikana, että äitienpäivälahjaksi saisi mitallin, oli väri sitten mikä tahansa. Tämä kyllä kyynelet silmissään tätä ajatellut, että on saanut tuommoisen hienon tuloksen sieltä tuoda. Miten tarkkaan seurasit pojan otteita turnauksen aikana? No aina vaan, kun oli mahdollista, niin netistä kyllä seurasi, että osittain työpäiväaikaakin meni vähän siihen, että niitä katteli sieltä. Ja eilen oli kyllä niin tiukka peli, että oli ihan, ei pystynyt koko viimeistä erää katsoa paikalta, että kyllä se oli semmoista edestakaisin menemistä, että jännitti niin paljon. Seurasit ottelua siis internetin kautta? Joo, kyllä. Entä laitoitko tekstiviestejä tai soititko Tuomakselle turnauksen aikana kysyäksesi kuulumisia? Kyllä, mä joo viestittelin aika nihkeästi, se aina vastasi äidille, että kyllä mä yritin kovasti kehua ja kannustaa ja niin kuin toin esille, että seurattu on ja tiedetään missä mennään. Että. No entä kuinka paljon seuraat hänen pelejään kauden aikana? No kaikki mahdolliset pelit vaan mitä pystyy käydä katsomaan, niin kyllä, että kyllä on niin kuin tullut seurattua tosi paljon. No mikä on äidin rooli taustajoukoissa? No useampi vuosi tässä nyt on kuljetettu ja maksettu ja kannustettu, että aika pitkälle se on sitä, että tuossa on pyykit, saa pestä ja taas mennään seuraavaan peliin. Että ihan on ollut kuljettaa ja auttaa, kun on niin kuin innostunut pelaaja ollut. Että. No minkälaista tulevaisuutta toivot tai uskot Tuomakselle tästä eteenpäin? No nyt on paha sanoa, nyt on niin paljon saavutettu, että liigapaikka on ollut jo muutaman kauden ja nuorten maailmanmestaruus nyt. Että pitkää uraa totta kai, jos poika itse haluaa. Ja uskon, että tahto riittää edelleen hänellä.